Tervetuloa kattoon uutta videota. Kuten videon otsikkokin jo paljasti sulle, niin tällä videolla tullaan tekemään muodonmuutos Nellan huoneeseen. Siitä lähtien, kun Kiia sai omaan huoneeseensa parvisängyn, niin Nella on toivonut niin paljon, että hän saisi myös parvisängyn. Ja nyt se toive toteutuu. Nella on siis tällä hetkellä Lapissa iskän kanssa kesälomareissulla. Ja Nella kyllä tietää, että luultavasti sen parvisängyn siis saa nyt. Mutta Nella ei tiedä sitä, että äiti aikoo järjestää ton huoneen uudestaan nyt, kun Nella on tuolla reissussa. Mä ajattelen, että tämä voisi olla kiva ylläri Nellalle, kun tulee reissusta kotia ja huone onkin ihan erilainen. Joten eiköhän aleta saman tien hommiin. Töitä riittää, nimittäin toi Nellan huone on tällä hetkellä aivan järkyttävässä kunnossa. No, kohta näette. Ja tarkoitus olisi tehdä siitä semmonen tulevan eskarilaisen kiva huone. Ja eka homma, mitä aletaan tekemään, on se, että mä alan vaan tyhjään tota huonetta. Väliaikatietoja kasausprojektin etenemisestä. Me ollaan nyt tehty pikkasen reilu puolitoista tuntia tätä kasausta. Ja hei, hermot ei ole mennyt vielä kertaakaan. Yes. Ja tällä hetkellä ollaan tämmöisessä tilanteessa. Emilia on täällä mua auttamassa. Tuossa on nyt niinku tuo sängyn yksi osa kasattu. Sitten tuossa on se kaappi kasattu. Nyt me aletaan laittaa hyllyjä tähän kiinni. Ja niin, siitä se homma etenee. Hyvällä mallilla on. Hyvä Emilia. Mä en niinku oikein tiedä, että itkisinkö vai nauraisinko. Mä justiin sanoin Emilialle, kun kasattiin tätä, että ajattelitko, olisi kamalaa, kun oot kasannut kaiken ja sit joutuu sit purkaa. Niin tadaa! Me joudutaan purkaa tää koko hitsin pitsin laitos, mikä rakennettiin, koska me ei ymmärretty noita ohjeita, kun luettiin, että siinä on tosiaan niinku kaksi vaihtoehtoa, miten se voi kasata. Ja me lähdettiin vaan suoraan siitä alusta kasaamaan. No siis siitä tuli ihan niinku, pitikin tulla, mutta vaan peilikuva siitä, mikä me haluttiin siitä. Eli me ei olisi tainnut hypätä sivulle, oli 13 ja alkaa siitä kasaamaan. Eli nyt me puretaan tää koko laitos ja kasataan uudestaan. No niin, kaappi on kasattu nyt oikein päin. Tehtiin niinku pikaa hommana se. Nyt sitten seuraavaksi me nostetaan toi, missä se on? Tuo sänky tohon päälle. Tadaa! Monta tuntia myöhemmin sängyn runko alkaa olemaan kasassa. Tästä puuttuu tietysti vielä ovet ja hyllyt tuolta ja sit se pöytä tuolta, ja, mutta hyvällä mallilla. Nyt tulee pieni tauko. Mä lähden Almankaan näyttelykouluun, niin jatketaan sitten. No niin, 3 tuntia myöhemmin hommat jatkuu. Kello on 8:30 tiistai, onko tänään tiistai? Tiistai-iltana. Ja siis mulla on kunnianhimoinen tavoite, että tää homma olisi tänään selvä, mutta mä näytän teille, mikä tilanne on täällä meidän olohuoneessa tällä hetkellä. Ti. Hei, kuinka se menee tälle? Ti. Siis kattokaa.
Tää jopa voisi kutsua taideteokseksi. Tää on abstraktia niin. Taidetta. Siis tää on ihan järkyttävän näköinen siis. No, käyväs kattoon toi Nellan huone, että miltä siellä näyttää. Tosiaan 3 tuntia sitten lopeteltiin, kun mä lähdin käymään näyttelytreenissä Almankaa. No, sänky on aika lailla kasassa. Mutta pöytä vaan puuttuu ja ovet ja joo. Ei muuta kuin me jatketaan Emilian kanssa hommia. Emilia on onneksi ollut tänään mun apuna. Ilman Emilian apua, niin mä voin sanoa, että tää sänky ei, siis tää olisi paloina vielä. Niin, mä sun suuntaan. Joo, Emilia, toisen suuntaan menee kiinni ja toisen se menee auki. Really? No, tää taisi olla oikea suunta. Niin on pöytä valmis. Nyt mä saan ne kohilleen vielä, kiitos. Ei, menikö tää? Ei! Miten se on taas vaan? Ei, ne on taas liian. Oi. Ei muuten kuin uudestaan. Oi, itkuu. Tää jos se seka kerta vaihtaa näitten kiskojen paikka. Tämä on toinen kerta. Tulee harjoitusta ainakin. Sitten uusi yritys. Äsken tosiaan oli noin kiskot yhden pykälän, siis toivottavasti yhden pykälän liian alhaalla. Nyt testataan, että meneekö laatikko paikoilleen. Please, mene. Nimittäin mä en jaksa näitä ruuvata uudestaan. Yes! Se on siinä! Ja se pysyy siellä! Jee! Se on melkein valmis. Yes, yes, yes. Kattokaa, sänky on valmis. Ainut homma vaan vielä, että sitten kun mies tulee kotiin, niin se saa säätää nämä saranat, koska nyt nää ovet ei ole ihan samalla kohdalla, ja täällä ylhäällä on iso rako ja sitten täällä alhaalla ne on ihan kiinni toisissa. Eli mies saa vielä sitten noin säätää, mutta hei, kattokaa mitä me tehtiin Emilian kanssa. Oho, hupsiis. Pistettiin yksi tommonen sänky tossa kasaan. Helppo homma. Helppo homma, aika hyvä me. Nyt ei puutu enääkö tavarat huoneeseen ja sisustaa. Ja olin ajatellut, että mä olisin tosiaan tänään kerännyt tehdä tämän kaiken, mutta kello on... Paljon kello? 10.11. 10.11. Loppuu vuorokaudessa tunnin kesken. Tästä jatketaan sitten huomenna. Nellan lelut ja tavarat pitäisi tänne sitten järjestää ja laittaa huone nättiin kuntoon. Petri ja Nella tulee huomen illalla kotiin ja siihen mennessä pitäisi olla tämä huone viimeisen päälle kunnossa, jotta voidaan yllättää Nella sitten tällä uudella huoneella. Tosiaan en saanut huonetta ihan kokonaan valmiiksi, joten tästä tulikin nyt sitten huoneen muodonmuutos osa 1. Ja huomenna jatketaan. Eli huomenna aamulla kello 8.30, niin näette minkälainen tästä huoneesta tuli sitten loppujen lopuksi. Kiitos Emilia ihan hirveesti avusta. Ilman Emilia apua ei olisi kyllä tästä sängystä, no siis niin kuin sanoin aikaisemminkin, niin tää on siellä paloina. Mä luulen, että mä lopetan tänne videon tähän. Kiitos kun katsoit ja tuu kattoo huomenna sitten, että minkälainen tästä huoneesta tuli loppujen lopuksi. Moikka!